Attens Adjustable on vaikean ja erittäin vaikean inkontinenssiin suunniteltu all-in-one-tuote. Tuote on saatavana imukyvyssä 10 ja 2 koossa, M ja L. Ennen kuin alat käyttää all-in-one-tuotetta, on tärkeää, että mittaat lantion ja vyötärön ympäryksen ja käytät näistä mitoista suurempaa valitessasi sopivaa kokoa. Avaa tuote kokonaan ja aseta tarravyöt selkäpuolelle. Taita vaippa pituus suunnassa kuppimaiseksi varmistaaksesi, että vuotosuojat kääntyvät ylöspäin. Aseta suoja haaroihin niin, että se on lähellä kehoa ja istuu hyvin nivusista. Vedä siivekkeet eteen, jolloin voit kiinnittää tarrateipit tarpeen mukaan koko vaipan etuosan alueelle. Paina tarrateippeja napakasti, jotta hyvä kiinnitys varmistuu. Kiinnitystä voi säätää tarpeen mukaan. Tarrateippejä voi avata ja kiinnittää uudelleen useita kertoja, mikä takaa käyttäjälle yksilöllisen istuvuuden. Tarrateippejä ei saa kiinnittää ihoon. Tarkista kosteusindikaattori ennen suojan vaihtamista. Jos siitä on hävinnyt yli puolet, tulisi tuote vaihtaa. Attens Adjustable voidaan pukea usealla eri tavalla käyttäjän tarpeiden mukaan. Tarrateippi voidaan esimerkiksi kiinnittää toiselta puolelta ennen vaipan vetämistä jalkaan. Tutustu tarvittaessa Attens Adjustable-yhdistelmävaipan pukemisohjeisiin. Mikäli sinulla on kysymyksiä, olethan yhteydessä meihin.